Salvos perinnesauna, valmis aitta ja valmis mökki valmistetaan Jämerästä pohjoisen Hirrestä suomalaista rakennusperinnettä kunnioittaen. Halusitpa sitten makeat löylyt hirsisaunassa, pihapiirisi perinteisen aitan tai Salvos valmismökin kesäpaikallesi, toimitamme perinnesaunan ja valmisaitan täysin käyttövalmiina ja valmismökin luovutamme käyttövalmiina parhaimmillaan viikossa. Salvoksen hirsirakennuksilla on ylivoimainen valmiusaste. Enää unelmien kesämökin hankkiminen ei jää haaveksi siksi, että rakentaminen on vaikeaa ja hidasta. Salvoksen perinnesaunat sekä valmisaitat rakennetaan täysin valmiiksi tehtaalla sisätiloissa ja toimitetaan asiakkaalle käyttövalmiina. Koska Salvoksen perinnesaunat, valmisaitat sekä valmismökit valmistetaan lämpöisissä ja kuivissa tehdastiloissa, tuotteiden rakenteet säilyvät terveinä ja laadun valvonta pysyy jatkuvana. Tämä takaa ylivoimaisen laadun ja mahdollistaa laadukkaan rakentamisen vuoden ajasta riippumatta. Salvoksella on uudet ja nykyaikaiset tuotantotilat ja hallituissa olosuhteissa työn jälki on aina viimeisteltyä. Mikään työvaihe ei jää tekemättä, koska valmistus voidaan tehdä oikeassa järjestyksessä. Salvoksen valmismökit toimitetaan tilaelementteinä ja vain katto rakennetaan kohteessa. Ennen kuulumatonta. Salvos valmismökki on käyttövalmis useimmiten alle viikossa. Salvos huolehtii tarvittaessa jopa perustusten teosta ja rakennukset ovat sekä sisältä että ulkoa valmiiksi pintakäsitelty valitsemaanne sävyyn. Salvoksen valmismökit, perinnesaunat ja valmisaitat tehdään kaikki alusta loppuun asti valmiiksi kaikkia yksityiskohtia myöten asiakkaan toiveiden mukaan. Salvoksen mökki, sauna ja aittaprojektien palvelu on ylivoimaista. Käytössäsi on koko toimituksen ajan vastuumyyjä ja projektitiimi, jotka vastaavat siitä, että rakennushanke etenee hyvin ja sovittu muuttopäivä pitää. Suomen laajimmasta valmismökki, valmisaitta ja perinnesauna mallistostamme löydät varmasti vastuumyyjän kanssa sinulle mieleisen, käyttötarkoituksiinne sopivan rakennuksen kiinteään kokonaishintaan. Perustuspalvelun avulla voimme tehdä tarvittavat perustustyöt mittatarkasti valmiiksi, niin että toimitus sujuu ongelmitta. Logistiikka taas pitää huolen siitä, että tuote suojataan tehtaalla ja se luovutetaan puhtaana vuoden ajasta ja keleistä riippumatta täysin valmiina. Käytössäsi on tarvittaessa myös joustava Salvos-rahoituspalvelu. Kunnia-asiamme ovat tyytyväiset asiakkaat. Salvos, helpompi tie mökille.